Moi, mä oon Jussi. Ja minä oon Inkeri. Tervetuloa Pikkukirkkoseen. Ja tänään me ollaankin ulkosalla. Leikitään ja pelaillaan. Ja sinä voit sitten siellä kotosalla leikkiä ja pelailla sisarusten ja kavereittesi kanssa. Tervetuloa mukaan leikkimään. Okei, seuraavaksi leikitään metsänhaltijaa. Metsänhaltijaleikkiä voi leikkiä pihalla, tai metsässä tai puistossa. Metsänhaltijaleikissä valitaan yksi leikkiä metsänhaltijaksi. Se asetetaan joukon keskelle, voi olla vaikka tuolle korkeammalla paikalla, mitä tuolla meidän leikkiä metsänhaltija on. Muut leikkijät asettuu piiriin metsänhaltijan ympärille niin, että on yhtä pitkän matkan päässä metsänhaltijasta. Leikkijät yrittää päästä koskettamaan metsänhaltijaa, mutta saavat liikkua vaan ja ainoastaan silloin, kun metsänhaltija ei näe niitä. Eli jos metsänhaltija näkee jonkun leikkijän liikkuvan, niin se saa sanoa sen leikkijän nimen ja palauttaa hänet takaisin alkupisteeseen siihen paikalle, mistä on lähtenyt. Ja se leikkijä, joka ensimmäisenä ehtii koskettaa metsänhaltijaa, pääsee seuraavaksi metsänhaltijaksi. Tuu kattoo leikkiä. No niin. Kotoa löytyy kaikenlaisia purkkeja. Minulla on nyt tässä hernekeittopurkkia ja säilykepurkkia, mutta siihen käy ihan mikä purkki vaan, vaikka ne pakasterasiat tähän peliin. Ja jos sulla on kotona tämmöisiä erikokoisia metallipurkkeja, niin sä voit niitä maalata ja koristella. Minä olen nyt tämmöisiä numeroita tehnyt ja niitä laitetaan näihin purkin kylkiin. Sitten voi laskea vaikka pisteitä. Kuinka paljon saa pisteitä, kun heittää tuolla pallolla näitä purkkeja nurin. Sitten mulla on tämmösiä kukkia, minä on tuolta kopiokoneella otin. Niistä voi leikata sitten kans eri muotoisia. Ja näitä voi sitten kans teipillä kiinnittää tuohon purkin kylkeen. Ja jos sulla on kotona maaleja, vaikka siellä jossakin isin autotallin perukoissa, niin sinä voit sitten maalata näitä purkkeja, piirtää niillä maaleilla eri värisiä kukkia tai ötököitä näihin purkkeihin. Silloin siitä tulee vähän pitkäikäisempi. Noin. Tämmösiä tarvikkeita varmaan jokaisen kotoa löytyy. Noin. Eikö tullut hieno? Tämä on nyt numero yksi ja siellä on tommonen ihana päivän kakkara. Ja laitetaan se tänne päällimmäiseksi. Ja tähän me ollaan jo valmiiksi muutama tehty. Ja näitä voi sitten aina jonkun matkan päästä semmoisilla palloilla tai kivillä tai kävyillä heittää ja katsoa, että montako purkkia kaatuu. Ja sitten jos olet isompi, niin voit laskea nämä numerot
niin saa sitten vähän sitä laskutaitoakin harjoittaa, että saa enemmän pisteitä. Ja seuraavaksi leikitään kupit ja hatut leikkiä. Toinen joukkue edustaa kuppien joukkuetta ja toinen joukkue edustaa hattujen joukkuetta. Kuppien joukkueen tarkoituksena on kääntää nuo keilat, mitä me käytetään tässä leikissä, tulee väärinpäin, että niistä tulee tämmöinen kuppi. Ja hattujen joukkueen tarkoitus on kääntää mahdollisimman monta keilaa oikeinpäin, eli pystyyn tuolleen hatuksi. Ja kotona tätä leikkiä voisi leikkiä vaikka pakasten rasioilla, että toiset yrittää kääntää niitä oikeinpäin ja toiset väärinpäin. Me otetaan tällä kertaa 1,5 minuuttia aikaa ja sitten lasketaan, kumpi joukkue on onnistunut kääntämään enämpi kuppeja tai hattuja. No niin, alkaa. NYT nyt! Kaksi, kasi, kaksi, ysi. Loppu. Hep. Laskekaapa omat, montako jäi kuppia ja montako jäi hattu. Mikä oli tulos? Meillä ainakin se. Montako hattua? 18 hattua ja 12 kuppia. Ja niin, tällä kertaa hatut voitti ja pelihän voi ottaa aina uusiksi. Mulla on tämmösiä mehupurkkeja. Näitä kun tulee tyhjiä, niin näitä voi kans kesäleikkeissä hyödyntää. Mä oon tämän toisen jo leikannut tämmöseksi pohjan poissa ja vähän muotoillut ja tässä on tämä hyvä ripa. Niin tänne voi laittaa pallon ja heittää kaverille ja yrittää sitten toisella ottaa kiinni. Ja minä olen ihan tämmöisellä lyijykynällä piirtänyt tälle vähän viivaa, että mistä leikataan. Ja tämä aika, kun saksilla lähtee leikkaamaan, niin tämä on aika vaikea saada tämä saksen kärki tästä muovista läpi, mutta sä voit pyytää, että iso sisko tai veli tai äiti tai isä on sulle apuna. Kannattaa ottaa tukevasti rivasta kiinni ja sinne vaan painaa se ja sitten lähtee leikkaamaan. Niin, nyt ollaan ihan jo loppusuoralla tässä leikkauksessa. Tuosta vielä viimeinen laite. Ja noin, siitä lähti kiva palanen pois. Näitä reunoja voi sitten vielä muokkailla ja muovailla, jos nuo nurkat on tollaset pyöreet, ettei ne jää siihen eteen ja se pallo pomppaa siitä ihan väärään suuntaan. Otetaan vielä näitä karvia osia pois. Nonni. Ja tätä samaa sä voit käyttää, jos vettä haluat ammennella. Ja sitten tästä saa kivan kastelukannunkin, kun ei leikkaa ollenkaan, vaan laittaa tänne nurkkaan muutaman reiän ja sitten vettä ja kaataa, niin siitä tulee kiva kastelukannunki. Mutta meillä tämä on nyt heittopeli. Tässä saakin olla tarkkana, mutta kun harjoittelen, niin kyllä se siitä. Sitten alkaa onnistua.
Oho. Tehdään vielä ristirukous. Ja laitetaan peukalo, etusormi ja keskisormi yhteen. Ja viedään tuohon rinnan päälle. Ja minä sanon ensin ja tee sinä sitten perässä. Ylös kohti taivasta. Ylös kohti taivasta. Alas kohti sydäntä. Alas kohti sydäntä. Risti, merkki Jeesuksen. Risti, merkki Jeesuksen. Siunaa meistä jokaisen. Siunaa meistä jokaisen. Aamen. Aamen. Hyvää kesää kaikille. Muistakaa leikkiä ja pelata paljon ulkona. Moi moi. Moi moi.